Morjesta kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt. Ja tänään olisi luvassa kuntotestit. Kyllä, tämä olevinaan urheilijapoika lähtee testaamaan omaa kuntoaan. Mä oon viimeksi tehnyt 2015 kuntotestiä, sitä ennen muistaakseni 2012. Niin nyt on korkea aika taas käydä katsoa, että missähän kunnossa se ukko oikein on. Konttisen Tomi pitää mulle testin. Ja mä oon Nurmijärvelle pikkuhiljaa tässä lähössä, mutta sitä ennen käydään poikkeamassa muutamalla yhteistyökumppanilla. Käydään viemässä sinne kiitos kaudesta tällainen lahja. Se on oikeasti pienin asia, mitä te voitte tehdä, jos joku on lähtenyt teille yhteistyökumppaniksi, niin muistakaa niitä jollain. Mut nyt, mä en tiedä, valmistautuminen, mä kysyin Konttiselta, että miten tähän tarviiko tähän jotenkin valmistautua, ja se sanoi, että ei mitenkään muuten kuin, että olisi normaali rankka reeni. Joten en oo sen kummallisempi muuta kuin otin pyöräilykengät tuolta tallista ja nyt sit ollaan valmiina lähteä sotkeen. En tiedä mitä kaikkea muuta se pitää sisällään, mutta hapenoton ainakin. Katsotaan mitä se on. Onko huonontunut? Konttisella on nimittäin tallessa mun 2012 vuoden testit, niin voidaan vähän sit niitäkin ihmetellä, onks niissä mitään eroa. Mut nyt lähdetään ekalle yhteistyökumppanille kärävimässä sinne pakettia. Se olisi kuntotestipaikalle saavuttu ja testaaja on siinä mielessä tuttu, että on ollut Mantsakastissakin vieraana, mutta ei ole mun videolla näkynyt. Ja on testannut mut vuonna 2011 ja 2015 ollut mukana myös. Ja hän on Konttisen Tomi. Morjes. Moro. Hei, just katsottiin, että se on 2011 kun ollaan viimeksi testattu. Niin se on 13 vuotta sitten. Että tollanen aika lyhyt tauko ollut tässä. Niin, siinä kerkee tapahtuu muutosta suuntaan jos toiseen. Niin sanotaan, että ehkä nykyään on ymmärtänyt reenaamisesta jonkun verran enemmän, mutta silloin ei ollut töitä häiritsemässä, nyt on työt ehkä häiritsemässä, mutta katsotaan mitä mies tai missä kunnossa se on. Ja 2015 olit mukaan Vierumäellä, kun tehtiin Ylelle juttua kanssa. Joo, ja silloin tehtiin ajotestiä kanssa. Joo, ja siinä oli sitten, eikö siinä ollut vähän laajempi, kehitettiin sitä, siinä oli painoja nostettiin ja siinä oli niitä spurttitestejä ja kaikkea sellaista, se oli vähän laajempi testi. Joo. Tänään testataan siis maksimi. Joo, maksimihapenottokyky testataan, että loppuun asti mennään ja ihan perinteinen fillaritesti. Kevyestä liikkeelle ja sitten poljetaan niin pitkälle kuin jaksaa. Mihin pitäisi päästä, että voi sanoa, että on jollain tavalla urheilija? No se on vaikea tästä suoraan sanoa aikaa tai noin, että se riippuu niin paljon ja sitten kuitenkin suhteutetaan omaa kehonpainoa ja noin, että vaikea semmoista sanoa ihan suoraan niin kuin absoluuttista arvoa, että mikä olisi niin kuin semmoinen raja. Joo, no eiköhän me nähdä se kohta, että mennäänkö sellaisen rajan. Ja sitten sen jälkeen näkee sitten, että onko se ollut hyvä vai. Joo. Ja lopussa voidaan vähän verrata 2011 vuoteen, että miten Joo, katsotaan. Mutta se on sitä aika masentavaa, jos se on mennyt alaspäin siitä. Toivotaan, ettei ole. Toivotaan. Hei, aletaan testaamaan. Jes, hyvä. Sitten kokeillaan toi vielä, elikkä viimeinen puoli minuuttia ne joka kuormalla niin hengitetään tähän. Okei. Niin pilli suuhun, siitä tarvii pitää hampailla kiinni jonkun verran. Sitten just laitetaan nenä tähän. Joo, nenä tulee siihen väliin, että nenän kautta ei hengitetä siinä aikana. Ja siitä lähti eka 2 minuuttia sit liikkeelle. Eli nyt pitää olla yli 70 kierrokset. Hyvä, ja sitten eka mittaus tehty ja lyödään lisää vastus. Hyvin pysyy maltillisena vielä noin maitohapot, ettei ole lähtenyt nousemaan. Toistaiseksi. Niin. Vielä valuu.
2011 testi päästiin jo edellisen kuorman puolessa välissä ohi. Jotain positiivista. Joo. Ei hyvältä vaikuttaa, painaa vaan. Vaikka mä sanoin, ettei mitään rajaa, niin tää 300 on kyllä semmonen tietynlainen raja aina, että silloin ollaan hyvällä puolella, kun tää menee loppuun. Eli puoli minuuttia kuorman loppuun. Ja nyt mä en mittaa noita happoja kuin vasta maalissa, että nyt saa pitää kädet tangossa. Hyvä. Ja vielä vaan. Kaikki sekunnit irti mitä saat. 3.25 lähtee nyt. Hyvä, reilu puoli minuuttia on mennyt jo tätäkin kuormaa. Paina vaan. Kaikki keskittyminen nyt jalkoihin ja sen kun puristat eteenpäin. Paina vielä vaan. Anna mennä vaan. Hyvä. Purista. Vielä menee. Hyvä. Vielä vaan. Nyt on kuorma puolessa välissä, minuutti jäljellä. Anna mennä vaan. Pyörii. Vähän hidastus, niin ei hauttaa. Anna mennä vaan. Menee. Vielä vaan. Purista. Anna mennä vaan. 10 sekuntia mittaukseen. Vielä puhallat vähän aikaa siihen. Anna mennä vaan. Menee. Pyöritä. Puoli minuuttia kuorman loppuun. Anna mennä vaan. Purista. Väkisin vaan anna painaa. Paina vaan. Hyvä Jesse. Hyvä. Vielä vaan. 25 sekkaa. Menee. Pyöritä. Taistele loppuun asti vaan. Taistele. Pyöritä. Vielä vaan. Paina. 10 sekkaa. Okei, hyvä. Puhalla vaan siihen toi loppuaika ennen kuin toi piippaan. Sit saat lähteä tästä ihan nollavastuksella polkee eteenpäin. Hyvä. Jonkun verran vaan jalat niinku alkoi tuntua. Löytyykö jalat vähän enemmän kuin hengitystä? Joo. Että tuossa lopussa olisi tuntunut, että vielä voisi niinku hetken, mut jalat ei vaan. Niin, sen näki, että ne ei vaan pyöri. Käännä ihan vähän kättä tosta. No. Ai. Muutaman minuutin poljet siinä, niin katsotaan sitten miten lähtee noin hapot laskee. Se huomasi justiin joku 250 otin jälkeen, niin sitä alkoi niinku huomaa, että alkaa niinku, että jalat joutuu, tiiätkö, että kun olisi vähän enemmän jerkkuu jaloissa, voisi jaksaa niinku vähän köykäisemmin polkea. Joo. Ainakin siitä se tuntuu, en mä tiedä miten se niinku. Mut mun mielestä jos mä en väärin muista, niin sulla oli tässä, mulla jäi päähän, että 262 wattia on ollut silloin 2011, että on toi niinku aika reilusti niinku parempi. Joo. No. Mikäs ikäinen sä silloin oot ollut? 2001 mä oon ollut 16. Hoho, se olisi testi takana ja miltä se näytti? Hyvältä näytti. Siis oli hyvä tulos, vaikka ennen testiä sanoi, että ei ole semmoista selkeää rajaa, mutta sun painoselle niin toi 300 wattin ylitys niin on hyvä. Joo. Hyvä kyllä ja vaikuttaa ihan niinku hyvältä lopputulokselta. Joo. Ja 2011 verrattuna niin huomattiin, että vähän oli edes kehitetty. Joo, ihan selkeä, on iso muutos siihen, että mitä on ollut silloin, niin silloin ei mennyt yli 300. Joo. Eli nyt voi olla ihan tyytyväinen tähän. Joo, kyllä, ehdottomasti. Ja kaikki muutenkin näyttää ihan hyvältä, että sykkeet nousi normaalisti, laktaatit nousi normaalisti ja pysyy alkuun tuolla alhaalla, että peruskestävyyttäkin löytyy. Ja näähän on vähän sellaisia, että niissä on aina kehitettävää, että sikäli mihin sit se raja vetää, mutta hyvältä näyttää. Joo. Ei mitään, nythän niitä täytyy sitten reidata ja jossain kohtaa katsoa, että meneekö ne ylös alaspäin, että tekeekö asioita oikein niin sanotusti. Joo. Ei muuta kuin kontrolli jossain kohtaa, niin sit näkee, että mitä tapahtuu. Yes. Hei, Tomi, kiitos paljon. Oli erittäin hienoa, oli kiva testata. Nyt nähtiin, missä kunnossa mies on. Joo, just niin. Ensi kautta varten. Kyllä, just näin. Yes, kiitos. Hyvä, kiitos. Täytyy oikeesti sanoa.
Aika raskas rypistys. 20 minuuttiseksi, tai en tiedä mitä se kesti, mutta jotain sitä luokkaa. Törkeä raskas. Käydään läpi vähän lisää, kun saadaan tuloksia, niin ihmetellään niitä sitten enemmän. Nyt mä poistun täältä paikalta, päästään seuraava potilas tonne pyörän ääreen. No mites toi testi sitten meni niinku numeroina, niin katsotaanpa sitä vähän nyt. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mä en oo Konttisenkaan vielä tarkemmin jutellut tästä, mutta muutama asia, mitä sen tää itse ymmärtää, on hapenottokyky ja sitten on justiin toi tehovatit, mistä Tomikin mainitsi, että yli 300 oli niinku hyvä. Niin mulla on 2011, minkä mä oon tehnyt Konttisenkaan, mistä puhuttiinkin. Ja sit mulla on 2014 on ollut se Vierumäen testi, minkä mä oon tehnyt. Ja mistä on hauska knoppitieto. Yle teki silloin juttua siitä, kun sitä kehitettiin Vierumäelle sellaista enduro-testattavaa. Mut jos me katsotaan niinku tehoa, nyt watteja sitten, niin 2011 on polkenut 262 teholukeman ja 2014 on polkenut 277 ja nytten viimeisin on ollut sitten, mikä tuossa nähtiin, oli 323, joten on parannusta tullut, mutta on tuossa vuosiakin ollut kyllä välissä. Ja sanotaan, että ehkä viimeiset pari vuotta on saanut reenaamisesta niin kun on saanut ajatusta, että mitä se reenaaminen oikeasti on, niin kunto on kehittynyt. Ja sitten jos me katsotaan hapenottoa, mitä nyt tietenkin aina moni sitten miettii, että, tai en tiedä miettiikö moni, mutta se on ehkä sellainen yleinen, mitä mietitään, ja se hapenotto siis on niin kuin millilitraa kiloa kohden minuutissa, jos mä nyt oikein tulkitsen tästä. Ja hapenotto on ollut mulla 2011 57 ja nyt, tai siis sitten on 2014 se on ollut 59,1. Mä muistin, että toi oli korkeampi, en tiedä minkä takia. Mutta nyt mulla oli sitten 62, joten sekin on vähän parantunut. Sitten yksi, mitä mä yritin tässä niinku katsoa, oli tää laktaatin poistonopeus. Ja toi oli mun mielestä, kun se on ollut täällä, on 2011 ollut 0,5, sitten se on ollut 2014 niin 0,69 ja nyt se on ollut sitten 0,09. No niin kuin tosi paljon vaihtelee, mutta en tiedä miten se sitten niin kuin, mitä se meinaa. Maksimisyke vuonna 2011 se on ollut 203, vuonna 2014 se on ollut 202 ja nyt se on ollut 198. Enää ei päästy sinne 200. Tälleen niin kuin kokonaisuutena kehitystä on tullut ja ainakin itse olen tyytyväinen tuohon. Mulla ei ole mitään mihin mä vertaisin, joten on tosi vaikea sanoa, mutta kiva nähdä, että on kehittynyt siitä jostain ajasta. Silloin ehkä oheisharjoittelua niin paljon tullut tehtyä mitä nykyään, mutta reenaamalla niin ei sitä oikeastaan millään muulla se kunto kehitykään. Muuten hauska testi, mutta on se viimeinen, sanotaan pari minuuttia, niin se on aika tuskien taivalta, mutta ei sitä enää tälleen parin päivän jälkeen hirveästi mieti. Hei, kommentoi mitä mahdollisesti millaisia kuntotuloksia sulla on, koska ihan mielenkiintoista olisi tietää, että miten porukalla muuten niin kuin, no totta kai aina nuo tulokset on henkkohtaisia ja niitä omia tuloksia yritetään niin kuin parantaa, mutta kun ei ole niin kuin mitään tietoa, miten ne silleen suhteuttaa johonkin. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tämä oli mielenkiintoinen video. Jos tämä oli mielenkiintoinen, mä arvostaisin hirveästi, jos tykkäät videosta, jos siltä tuntui. Ja tilaa kanava, jos sua kiinnostaa tällaiset videot. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. En tiedä mikä se on, mutta se nähdään varmaan seuraavalla videolla. Hei, kiitos kun katsoit. Nähdään. Moro!